Io. Hyvää huomenta kaikki pienten ja keskisuurten yritysten menestyksestä huolta kantavat niin siellä verkkolähetyksessä ympäri Suomea kuin täällä Helsingissä valtioneuvoston linnassa tiedotustilassa. Olemme koolla julkaisemassa kevään 2023 PK-yritysbarometria, sen valtakunnallisia tuloksia täällä. Alueilla käydään läpi sitten alueiden omia tuloksia. Tässä samalla on hyvä pohtia, ja puhujamme täällä tänään pohtivatkin, mitä nämä tulokset merkitsevät Suomelle, meidän työllisyydelle, investoinneille ja kasvun mahdollisuuksille. PK-yritysbarometrin julkistavat perinteisesti yhdessä Suomen Yrittäjät ry, Finvera Oyj ja työ- ja elinkeinoministeriö. Taloudessamme vaikuttaa tällä hetkellä useita epävarmuustekijöitä, joista monen ydin on valitettavassa Venäjän hyökkäyssodassa. Näistä taloushaasteista nouseekin tämänkertaisen PK-yritysbarometrin ajankohtaisteema, nämä energian hintakysymykset. Miltä siis näyttävät PK-yritysten suhdanneodotukset ja lähiaikojen suunnitelmat? Siitä kertovat meille täällä Taloustutkimus Oy:n tekemän kyselyn tutkimuksen valossa PK-yritysbarometrin tuloksina tänään elinkeinoministeri Mika Lintilä, Suomen Yrittäjien johtaja ja ekonomisti Petri Malinen ja liiketoimintajohtaja Juuso Heinilä Finverasta. Minä olen TEMin viestintäasiantuntija Johanna Keskitalo ja moderoin tätä tilaisuutta. Lisäksi muistutan, että tätä lähetystä seurataan tällä hetkellä tosiaan valtioneuvoston suorana lähetyksenä heidän YouTube-kanavalla. Ja tämän tilaisuuden tiedoteesityskalvot ja itse PK-yritysbarometri ovat nyt parhaillaan jo saatavilla kotisivuiltamme käyttöön. Siirrymme sitten avauspuheenvuoroon, eli elinkeinoministeri Mika Lintilä, olkaa hyvä. Joo, hyvää huomenta myös omasta puolesta ja tervetuloa tähän, voisiko sanoa jo perinteiseen PK-yritysbarometrin esittämiseen. Ehkä hiukan mollivoittoisissa tunnelmissa tällä kertaa selkeästi näkyy vaikutuksia sodasta, pandemiasta, energiasta ja talouden vakaudesta, ja ne heijastuu 2022 vuoteen, 2023 vuoteen. Tietyllä tavalla se epävarmuus näkyy tässä barometrissa verrattain voimakkaastikin. Ulkomaan kauppa on hiipunut. Investointien osalla meillä on ison luokan investointeja liikkeellä, mutta voisiko sanoa, sellaiset PK-sektorin investoinnit on hiljentyneet ja yksityinen kulutus on laskenut. Kaikki tietää tietysti sen, että inflaatio on myös ennätyslukemissa. Eli taitaa olla korkein inflaatio 40 vuoteen. Ja se, että Suomen Pankin ennuste inflaatioksi viime vuodelle 7% ja tälle vuodelle 3-4%. Ja toivon mukaan tuo taso tulee riittämään. Korkopolitiikka tietysti on muuttunut myös verrattain lyhyessä ajassa. Lähtee Fedin päätöksistä, keskuspankin päätöksistä ja sitä kautta vaikuttaa tällä hetkellä talouteen. Ja yleinen arviointi oikeastaan on, että taloudessa on mahdollisuus talouden kääntymiseen taantumaan. Se, mitä tämä barometri heijastelee, niin kyllä siellä varmaan eniten on nimenomaan epävarmuus, mahdolliset häiriöt talouden tilanteeseen, Ukrainan sodan vaikutus, sitä kautta energiaan ja niin edelleen, niin on erittäin selvästi nähtävissä. Ja nämä on tietysti kansainvälisiä ongelmia, jotka heijastuu sitten myös Suomeen. Mutta jos muutamiin lukuihin henkilöstön osalta kokonaisnäkymässä mennään suunnilleen samalla. Meillähän työllisyysaste on tällä hetkellä ennätyksellisen korkea. Ongelmallinen ehkä siinä työllisyysasteessa on, että työtuntien määrä ei ole sillä tavalla kasvanut ja se kokonaistuottavuuden
merkitys ei ole kasvanut niin paljon kuin aiemmin, koska nämä työtunnit ei ole samassa suhteessa. Tällä puolella tilanne on tietysti vähän kahtiajakoinen, eli rakentamissa kaupassa odotetaan henkilökunnan tai työntekijöiden vähentymistä ja teollisuudessa ja palveluissa se toisaalta tulee lisääntymään. Tähän kokonaisuuteen tietysti sitten vielä voi lisätä sen, että hyvin monilla aloilla meillä on edelleenkin kasvun esteenä työvoimapula. Mutta jo aiemmin ennakoitu rakentamisen hiipuminen näkyy myös tässä henkilöstömäärän muutoksena. Sitten oikeastaan inflaation osalta, korkopolitiikalla inflaatiota yritetään saada kuriin, ja tällä hetkellä näyttää, että hintapiikki on taittunut. Inflaatiossa tietysti keskeisin tekijä on ollut energian voimakas hinta. Se, että hintoja odotetaan PK-yritysten tuotteiden osalta nousevan noin 6% seuraavan vuoden aikana, ja ehkä hintaodotukset on vähän alhaisempia, mitä edellisessä barometrissa. Välituotteiden nousevat hinnat on yksi inflaation tietysti keskeisistä ajureista, ja niiden odotetaan myös nousevan, mutta edelleen sanon, että tuo energiaosuus siellä tulee olemaan merkittävä. Palkoissa tässä vaiheessa oikeastaan ne odotukset verrattain maltillisia, nyt tietysti viimeaikaiset tapahtumat, mitkä niiden vaikutukset on, niin jää vielä nähtyäksi tässä mukaan. Oikeastaan tämä perinteinen kalvo, joka aina on ollut, aina ja aina, mutta viime aikoina verrattain ikävääkin luettava se, että niin meillä kasvuhakuisten yritysten lasku on jatkunut viimeiset 6 vuotta. Ja vain 6% yrityksistä on ylipäätään kasvuhakuisia. Ja tämä on varmasti sellainen, joka toisaalta selittyy tällä epävarmalla tilanteella. Halutaan rauhoittaa tilannetta, katsoa mihin kokonaistilanne maailmalla menee. Eli kyllä tämä kansainvälinen tilanne heijastuu tännekin verrattain lujaa. Se, että perusasioiden talouden kasvun, työllisyyden, investointien osalta, niin tämä näkymähän ei ole mitenkään rohkaiseva. Se on rehellisesti sanottava, ja varmasti kalvo, jota on syytä pohtia vakavasti myös jatkoa ajatellen. Se, että jos jotain myönteistä tästä, niin teollisuudesta löytyy 13% kasvuhakuisia yrityksiä, joka on tällainen myönteisempi signaali tähän kokonaisuuteen. No sitten oikeastaan tämä, joka on tässä syksyn ja talven ajan pyörinyt keskustelussa, eli sähkön hinnan vaikutukset. Nähdään, että sillä on ilman muuta negatiivinen vaikutus. Pitää huomioida myös se, että alojen väliset erot on verrattain isoja. Energiaintensiivisellä puolella niin tämä sähköpuoli tuntuu tietysti eri tavalla. Se, että säästäminen on ollut erittäin voimakasta, ja siitä kiitos kaikille yrityksille, ja ehkä noin kolmannekseen yrityksistä tällä hetkellä sähkön hinnan nousut on vaikuttanut negatiivisesti. Ja tämän vuoksi oikeastaan meillä on valmius mahdollisiin energiatukiin, jos tilanne eskaloituu merkittävästi, eli olemme valmistelleet jo hallituksen esitystä sitä varten. Viimeaikaiset näkymät näyttäisivät, että energiahinnassa ei ole merkittäviä nousuja, päinvastoin on tultu alaspäin, ja se tietysti toivon mukaan heijastelee myönteisellä tavalla myös tänne.
Tässä tiivistetty oma osuuteni. Kiitos ministerille. Seuraavaksi viestikapula siirtyy ekonomisti Petri Maliselle Suomen Yrittäjiin. Ole hyvä. Kiitoksia. Jos tosiaan katsotaan sitten hieman tarkemmin näitä tuloksia, tuossa tulikin muutamia keskeisiä tuloksia jo ministerin puheessa, mutta katsotaan, mitä se barometri sitten kertoo. Ehkä aluksi voi miettiä sitä, että mitä tämä barometri kertoo sitten suhteessa siihen, miten talous on käyttäytynyt tässä historiassa. Niin tässä nähdään, että kyllähän tämä barometri indikoi vahvasti sitä, mitä tulee tapahtumaan sekä bruttokansantuotteessa että työllisyyden kehityksessä. Eli siinä mielessä tietysti ehkä tässä tilanteessa toivoisi, että se korrelaatio olisi vähäisempää, mutta todennäköistähän se on kuitenkin, että näin tulee, merkit on kaikki olemassa siihen, että näin tulee tapahtumaan sen seuraavan puolen vuoden aikana varmasti, mitä barometri tässä kertoo näistä tuloksista. No sitten jos katsotaan tätä suhdannekuvaa, niin tosiaan tämä suhdannekuva on laskenut nyt jo toista kierrosta peräkkäin, ja niin kuin näkyy, niin päätoimialat kaikissa on tapahtunut selkeää laskua alaspäin. Se, mikä ehkä kiinnittää huomiota, niin on toi, että kun katsotaan tuota aikasarjaa, niin siellä toisessa päässä on finanssikriisin aika, ja ollaan melkein siellä samassa yhtä synkissä tunnelmissa kuin oltiin silloin finanssikriisin alussa. Eli se kyllä pistää miettimään, että minkälainen tämä tulevaisuus tulee tästä olemaan. Olkoonkin, että meillä on ehkä kuitenkin juuri tällä hetkellä tullut tietoja maailmalta, että toivon mukaan tämä meidän tämänkertainen mahdollinen kriisimme tulee olemaan lievempi ja lyhyempi. No sitten jos me katsotaan liikevaihdon odotuksia, niin siellä ehkä se on totta kai vastaa pitkälle niitä suhdanneodotuksia, mutta siellä mikä pistää silmään on toi, että samaan aikaan kun tiedetään, että inflaatio edelleen jatkuu, niin vaikuttaa siltä, että sitä hintojen nousua ei pystytä viemään, tai panosten hintojen nousua ei voida vielä lopputuotteiden hintojen nousuun, koska se liikevaihto ei sieltä kasva, mikä tarkoittaa tietysti sitä, että määrällinen myynti erityisesti niin uhkaa laskea reilusti. No, tämä tulikin jo käyty läpi tässä, eli hintojen odotukset hintojen ja kustannusten noususta on edelleen vahvoja, vaikka onneksi se käännepiste on ehkä näiden kohdalla tapahtunut. Mutta yhtä kaikki, niin kun niitä kohonneita kustannuksia ei kyetä viemään hintoihin, niin se näkyy tietysti täällä kannattavuudessa. Ja myös täällä pistää silmään se, että tuo kannattavuus itse asiassa on tällä hetkellä, odotukset kannattavuudesta ovat negatiivisemmat kuin olivat silloin reilut 10 vuotta sitten finanssikriisin aikana. Eli kyllä tämä tilanne rassaa selkeästi tällä hetkellä PK-yrityksiä. No, hyvä uutinen kuitenkin tässä kokonaisuudessa on se, että henkilöstön määrän muutosodotukset ovat niin kuin maltillisia. Toki on ikävää, että ei pystytä välttämättä juurikaan lisäämään sitä henkilöstöä, mutta kertoo vahvasti sitä PK-yritysten sitoutumisesta omaan henkilöstönsä se, että suurin osa, eli reilu 70% tai noin 70% eri toimialoilla, niin pyrkii säilyttämään sen tämänhetkisen henkilöstönsä. Eli siitä pidetään viimeiseen asti kiinni, että yrittäjä on monta kertaa valmis luopumaan omastaan mieluummin kuin siitä osaavasta henkilöstöstään. Ja mikä siellä tietysti takana on se, että edelleenkin tällä hetkellä, vaikka ehkä tarve lisätä henkilöstöä on vähäisempi kuin normaalisti, niin todellisuudessa se työllistämisen pahin heste, pois lukien nämä suhdannetiedot, niin on tämä työvoiman saatavuus. Ja yrittäjät tietysti tietää sen, että kun käännepiste tulee ja talous rupeaa taas kasvamaan, niin meillä on selkeitä vaikeuksia löytää osaavaa työvoimaa niin kuin yrityksiin. Ja se tulee olemaan kasvuneesti. Jos ei nyt pidä kiinni osaavasta työvoimasta, niin sitten ollaan ongelmissa, kun talous lähtee kasvuun. No, yksi tietyllä tavalla pitkäaikaisempi murheenkryyni on sitten tämä investointien muutosodotukset. Ja tämähän on vahvasti negatiivinen, ollut pitkän aikaa, jolla on oltu tuolla nollan alapuolella. Tähän on tietysti montakin syytä. On totta, että tietysti tässä suhdannetilanteessa niin välttämättä investointikyvykkyys ja halukkuus ei ole hirveän suurta. Kuitenkin samaan aikaan meillä on toimintaympäristö rajusti muuttunut. Meillä on ollut ensiksi pandemia, sen jälkeen sota. Tämä välttämättä edellyttää sitä, että yritykset sopeuttaa toimintaansa, opettelee uuteen toimintaympäristöön sopeutumaan. Ja tämä yleensä tarkoittaa sitä, että investointien pitäisi olla kasvussa.
Mutta me ollaan paljon pohdittu tätä, että mikä täällä taustalla sitten voisi olla selittävänä syynä. Koska tämä näyttää, että tämä on vähän suhdannetilanteesta riippumatta, niin nämä investoinnit ei ole oikein lähtenyt liikkeelle. Ja kyllä me pitkälti ollaan pohdittu tätä, että meillä on tällainen trendinomainen haaste tässä kasvuhakuisuudessa. Että se on trendinomaisesti jo pitkän aikaa laskenut. Ja tietysti jos ei ole kasvuhakuisuutta, niin ei silloin ole tarvetta investoidakaan. Tämä on tietysti sellainen yhteiskunnallisesti tärkeä asia, että mitä meidän pitää tehdä, että me saataisiin yritykset jatkossa hakemaan lisää kasvua ja sitä kautta investoimaan ja luomaan uusia työpaikkoja tänne. Koska jos ei me tätä kehitystä saada käännettyä, niin sitten me ollaan pidemmällä, keskipitkällä ja pidemmällä aikavälillä niin aika isojen ongelmien äärellä. No jos pari sanaa sitten vielä toimintaympäristöstä. Tässä on ulkoisen rahoituksen ottamisesta yleisestä ja sitten ottamisaikomuksista. Tästä kuullaan jatkossa vähän tarkemmin, mutta niin kuin näkyy, niin yritykset sinänsä niin kuin aika lailla saman verran ottavat rahoitusta ja noin puolella PK-yrityksessä, vajalla puolella on yleisesti ottaen rahoitusta. Tässä ei ole tapahtunut suuria muutoksia. Ja mihin sitä sitten otetaan sitä rahoitusta, niin tämä on sinänsä kuitenkin positiivista tässä muuten vähän negatiivisessa mollivoittoisessa barometrissa on se, että kyllä sitä rahoitusta kuitenkin sitten erilaisiin investointihyödykkeisiin otetaan pääsääntöisesti, että toi on hyvä huomata, että käyttöpääoma suhdannetilanteista tai taloustilanteesta johtuen niin ei ole läheskään sitä luokkaa, kun on investointien tai kasvuunkin otetaan enemmän rahaa kuin tänne suhdannetilanteeseen, että siinä mielessä ei tämä tilanne onneksi niin kriittinen ainakaan toistaiseksi ole, kun ehkä odotukset ovat. Samoin samaa kertoo tämä kuva, jossa on PK-yritysten omat maksuvaikeudet viimeisen 3 kuukauden aikana, niin täällähän ei onneksi ole tapahtunut mitään negatiivista kehitystä. Eli ollaan samalla tasolla kuin oltiin viime syksynä ja oikeastaan kun katsotaan pitkääkin aikaväliä, niin ollaan aika tasaisella tasolla. Eli onneksi ainakaan toistaiseksi nämä ongelmat eivät ole kulminoituneet esimerkiksi maksuvaikeuksina. No tässä, kuten ministeri viittasi, niin yksi keskeinen tietysti tekijä tässä hetkessä, mikä varmasti vaikuttaa vahvasti yritysten näkymiin, on tämä sähkön hinta ja sen vaikutus. Se kuitenkin ehkä oli yllättävää, aluksi ainakin yllätti itseäni, on se, että aika moni PK-yritys totesi, että ei tällä sähkön hinnan nousulla ollut hirveän suurta vaikutusta. Totta kai tässä on toimialakohtaisia eroja ja muutakin, mutta yksi selittävä tekijä myös, mikä on, niin on se, että tämähän ei välttämättä ole suinkaan kaikille vielä niin kuin realisoitunut tämä sähkön hinnan nousu. Siellä on paljon yrityksiä, joilla on kiinteät sopimukset, ja näin ollen niin kuin ei ole ollut tarvetta vielä niin kuin kohdata sitä, että sähkön hinta moninkertaistuu, tai sitten esimerkiksi sitä, että tulee vastikkeet nousemaan liikehuoneistojen osalta, että jos ollaan niin kuin kustannukset nousee, niin ja sähkön hinta on noussut siinä kiinteistössä, niin ne tulee näkymään jatkossa vastikkeena. Ne oikeastaan realisoituu vasta tämän kevään aikana sitten vähitellen, ja tullaan varmasti näkemään siinä ihan erilaisia lukuja kuin tässä näkyy sen jälkeen. Se kuitenkin, mikä on äärimmäisen hyvää tässä tilanteessa ollut, niin on se, että yritykset ovat ruvenneet kiinnittämään huomiota siihen, että mihin sitä energiaa kuluu. Eli on lähdetty toteuttamaan erilaisia säästötoimia, siitäkin huolimatta, vaikka se ehkä ei ole vaikuttanut suoranaisesti siihen yrityksen toimintaan, vielä on näkynyt se vaikutus, niin siitä huolimatta ollaan lähdetty näihin yhteisiin talkoisiin. Tästä minun mielestä iso kiitos yrityksille siitä, että ovat lähteneet talkoisiin meidän muiden kanssa, ja ollaan sillä tavalla pystytty lieventämään tätä ongelmaa ja säästetty esimerkiksi se, että meillä ei ole jouduttu niihin sähkökatkoksiin ainakaan toistaiseksi menemään. No sitten vielä lopuksi yhteenveto alueellisista tuloksista, ja niin kuin tästä näkyy, niin Suomi on suhteellisen iso maa, ja täällä tietysti on vaihtelua eri alueiden välillä. Se on kuitenkin ehkä huomattavaa, että kyllä tämä niin kuin koko Suomea koskee tämä tämänhetkiset haasteet. Että missään alueella ei olla tilanteessa, jossa nyt erityisen hyvin menisi. Totta kai alueellisia eroja on, ja niitä selittää, niihin löytyy erilaisia selityksiä, mutta yhtä kaikki niin kyllä tämä tilanne haastaa PK-yrityksiä koko Suomessa. Kiitoksia. Kiitos Petri. Tämä oli erittäin kattava paketti. Sitten liiketoimintajohtaja Juuso Heinilä Finnverasta katsoo tuohon rahoituspuolen tuloksiin. Joo, kiitoksia. Me ollaan nyt viimeisen vuoden aikana nähty rahoitus,
ympäristössä, yritysten rahoitustilanteessa suuri muutos 10 vuoteen. Se merkittävin muutos liittyy tietysti korkotason nousuun. Korkotaso vaikuttaa kaikkien niiden yritysten tilanteeseen, joilla on lainaa. Se nostaa rahoituskustannuksia. Se vaikuttaa oleellisesti myös tulevien investointisuunnitelmien kannattavuuslaskelmiin ja sitä kautta niihin investointeihin. Korkotason muutos on siis merkittävin asia, mutta samaan aikaan myös tämä toimintaympäristön epävarmuus lisää rahoittajien varovaisuutta. Tässä barometrissa aivan poikkeuksellisen suuri joukko, eli taisi olla 72% tarkalleen yrityksistä, kertoo, että heidän oman rahoittajansa luottopolitiikka suhteessa yritykseen on kiristynyt. Nämä luvut on aina ollut jonkun verran korkeita, mutta tämä on nyt ihan poikkeuksellisen korkea luku. Mä itse uskon niin, että pankkien erinomainen kannattavuustilanne pitää kuitenkin nämä muutokset maltillisina, eli se tulee ylläpitämään kilpailua ja sitä kautta rahoitusta tulee olemaan tarjolla. Pankkisääntely on kuitenkin taustalla kiristymässä ja tämän takia erityisesti kasvuhakuisten yritysten rahoituksen saatavuutta on seurattava tarkasti. Korkomarkkinoiden elpyminen vaikuttaa rahoitusmarkkinoihin myös laajemmin, eli se tuo pääomasijoittajille lisää vaihtoehtoja. Ja meillä on ollut voimakasta kasvua erilaisissa pääomasijoitusrahastoissa, jotka on sijoittaneet esimerkiksi startup-yrityksiin ja sitten myöskin kasvuyrityksiin. Ja todennäköisesti pääomasijoitusmarkkina muuttuu niin, että kun sijoittajilla on myös korkomarkkina nyt sitten taas käytössä 10 vuoden jälkeen, niin tämä rahoituksen tarjonta tänne startup-pääomasijoitus-omistajanvaihdoskenttään tulee hieman vähenemään. Erityisen tärkeää koko yhteiskunnan kannalta on se, että kasvuhakuiset ja investoivat yritykset saavat rahoitusta. Tämä ei ole tietenkään ihan ongelmaton tilanne, koska nimenomaan voimakkaaseen kasvuun ja toisaalta investointeihin liittyy ne suurimmat riskit, ja silloin tämä epävarmuus tekee rahoittajista varovaisimpia juuri näissä hankkeissa. Eli siis juuri niissä hankkeissa, jotka ovat kaikista kriittisimpiä ajatellen koko yhteiskuntaa. On täysin välttämätöntä, että meidän tässäkin tilanteessa, vaikka yritykset luonnollisesti sopeuttaa toimintaa, on kustannustietoisia, niin meidän täytyy pystyä rakentamaan myös tulevaisuutta. Siihen liittyy niin vihreä siirtymä kuin tuottavuutta parantavat investoinnit. Ja näiden hankkeiden rahoituksen turvaaminen on esimerkiksi Finnveran näkökulmasta se kaikista kriittisin ja tärkein asia. Finnverahan tarvitaan eniten nimenomaisesti kasvuhakuisten yritysten rahoitustarpeessa. Eli 57% tässä kyselyssä niistä yrityksistä, jotka saivat pankkirahoitusta, niin voimakkaasti kasvuhakuisista yrityksistä 57% oli tarvinnut Finnveran takausta tässä yhteydessä. Vajaa kolmannes kaikista yrityksistä. Eli nimenomaisesti siellä voimakkaasti kasvuhakuisten ympäristössä on tärkeää, että varmistetaan myös yhteiskunnan toimin se, että hyvät hankkeet saa rahoitusta. Me ollaan varauduttu toimimaan myös omilla lainoilla niissä tilanteissa, missä erityisesti vihreään siirtymään tai digitalisaatioon liittyvät hankkeet sitä edellyttää. Mieluiten kuitenkin aina yhteistyössä pankin kanssa. Käyttötarkoituksessa ei dramaattisia muutoksia. Meillä jäi tuosta koronakriisistä näihin kyselyihin kuitenkin tuohon hieman esimerkiksi 19 vuotta korkeampi tarve tämmöisen niin kuin toimintaympäristön tilanteesta tai yrityksen kireästä tilanteesta oleva käyttöpääomatarve. Mutta rahoitusta haetaan ennen kaikkea kasvuun ja sen takia kokonaisuutena rahoitustarpeet on hieman vähentyneet, koska kasvuhakuisten yritysten ja investointien määrä näyttäisi myöskin hieman supistuvan. Vakava huoli on näistä investoinneista. Kyllä me ollaan jääty pohjoismaisissa vertailuissa investointiasteessa jälkeen ja näkymä valitettavasti PK-yritysten osalta investoinneissa myös tässä kyselyssä edelleen heikkenevä. Eli rahoituksen näkökulmasta sanon niin, että ne hankkeet, joita nyt suunnitellaan, jotka on järkeviä, niin niiden rahoituksen turvaaminen on entistä kriittisempää, kun investointinäkymä muuten on edelleen heikkenevä. Tämä kaikki kiteytyy oikeastaan tuohon työn tuottavuuteen, siihen mitä yhdessä työtunnissa saadaan aikaiseksi. Ministeri tähän jo viittasi. Valitettavasti me ollaan paitsi silloin Nokian ja finanssikriisin aikaa jääty selkeästi jälkeen, niin edelleen myös sitten tässä viimeisinä vuosina esimerkiksi tässä vertailussa me ollaan jääty selkeästi tuottavuuskehityksestä Ruotsista jälkeen. Ne päätekijät on kehittäminen, innovaatiot, investoinnit ja osaaminen. Ja valitettavasti näissä komponenteissakaan me ei kovin hyvin olla viime aikoina menestytty, eli näitä pala kerrallaan täytyy saada käännettyä
plussalle, jotta me pystytään tuottavuutta vahvistamaan. Se on se, mikä määrittää meidän hyvinvoinnin tason pitkälle tulevaisuuteen. Me tehdään nopeita toimenpiteitä myös sen eteen, että me saadaan tässä toimintaympäristössä ratkaisuja yrityksille. Me tuotiin, kiitos lakimuutoksen yritysten käyttöön tässä kuussa, alle 20 miljoonan euron vientikauppoihin suorat vientiluotot suomalaisten viejien asiakkaille. Tämä on erityisen tärkeää PK- ja midcap-yritysten vientikauppoihin, joissa nämä yritykset on kärsineet kilpailuhaittaa siitä, että kilpailijamailla on ollut vastaavat ratkaisut käytössä. Me ollaan valmiit investoinneissa toimii erittäin korkealla takausasteella ja käyttämään myös pankkien rinnalla omia juniori- ja seniorilainoja, jotta me saadaan ne investointihankkeet, joita onneksi on kuitenkin meneillään, vaikka trendi on alaspäin, niin ne hankkeet, mitä on järkevät hankkeet, mitä on käynnistymässä, niin niitä täytyy saada eteenpäin. Omistajanvaihdosten merkitys korostuu. Meillä on todella suuri joukko tuhansia yrityksiä, jotka tarvitsevat uuden omistajan, muuten niiden toiminta lakkaa. Tämä on äärimmäisen tärkeää eri puolilla Suomea ja myöskin koko Suomen elinvoimaisuuden näkökulmasta. Ja kasvuhakuisten yritysten rahoituksen turvaaminen nousee ehkä semmoisena isoimpana teemana myös tässä barometrissa. Meillä kasvuhakuisten yritysten määrä on laskenut, niin kuin tuossa aiemmin tuli esille, mutta heidän rahoituksen turvaaminen on entistä kriittisempää ja heillä on suurimpia haasteita sen rahoituksen saavuttamisessa. Tuodaan sinne digi- ja ilmastoteemaan suunnatut suorat lainatuotteet myös yrityksille. Kiitoksia. Kiitos Juuso. Nyt on aika siirtyä kysymyksiin. Meillä on tuossa ohjeaikataulu, että puolelta pitäisi päästä lopettelemaan, niin muutamalle kysymykselle on aikaa. Pyydän median edustajia, että Zoomissa etänä olevat nostatte käden ylös puheenvuoropyynnön merkiksi ja kerrotte mikkiin, kuka olette, mistä mediasta ja kenelle haluaisitte kysymyksenä. Jos saadaan, jos on useampia kysymyksiä, niin kysytään ensin ministeriltä, jos mahdollista, ja sitten on enemmän pidemmästi aikaa myös asiantuntijoiden kysymyksiä. Täällä olisi Kauppalehdestä Päivikki Pietarila. On sinulla kysymys. Ole hyvä. Kuulemmeko toisiamme? Nyt pitäisi olla lupa sinulla puhua. No niin, nyt löytyy oikea nappi. Eli tosiaan Päivikki Pietarila Kauppalehdestä. Kysymykseni on oikeastaan varmaan Petri Maaliselle eniten tuossa barometrissa, ja se koskee niinku työmarkkinatilannetta. Barometrissa oli noista hintojen nousuodotuksista ja palkkojen osalta ne oli hyvin maltillisia. Ja nyt me kuitenkin jo tiedetään, että mitä esimerkiksi teknologiateollisuudessa on sovittu palkkojen korotuksista, ja nyt on sitten muutakin hässäkkää aiheen ympäriltä. Mut kysymykseni kuuluu, että miltä nykyinen tämä niinku työmarkkinatilanne näyttää PK-yritysten näkökulmasta, että ikään kuin kestävätkö ne näitä kenties korkeampia korotuksia, mitä sieltä saattaa tulla? Kiitos kysymyksestä. Tämä on erittäin, erittäin keskeinen kysymys, että niin kuin tuossa nähtiin, niin jo näillä palkkatasolla, joita oli odotettu, niin PK-yritysten kannattavuus on niin kuin rajussa laskussa. Että kannattavuus laskee, ja tämä käytännössä tarkoittaa sitten sitä, että tietysti mitä korkeammalle palkkojen suhteen mennään, sitä heikommaksi tilanne muuttuu. Että kyllähän tämä haastaa monen PK-yrityksen. Että mä uskon, että yritykset ovat valmiit maksamaan hyville työntekijöille juuri niin paljon kuin ne pystyvät, mutta tilanne on valitettavasti se, että erityisesti tällaisessa mallissa, jossa samat korotukset tulee suunnilleen kaikille, niin tulee tämä ongelma esille, että PK-yritykset ovat niin kovin erilaisessa asemassa. Niin kuin me nähtiin, että eri toimialatkin näkee tämän tilanteen jonkin verran erilaisena, ja sitten toimialan sisälläkin, niin saman toimialan yrityksillä tilanne voi olla hyvinkin erilainen. Eli kyllä tämä äärimmäisen paljon haastaa ja näyttää siltä, että nämä nyt putkessa olevat tai tulevat korotukset, niin kyllä nämä monelle PK-yritykselle tarkoittaa sitä, että ehkä nuo työllisyysnäkymät voivat tuosta vielä edelleen heiketä, että ei ainakaan ole mahdollista lisätä välttämättä sitä työvoimaa sillä tavalla, kun kustannukset nousevat ja niitä ei pystytä hintoihin viemään. Kiitos Petrelle. Oliko muilla herroilla halua vastata tähän lisää? Tai Päivikki, oliko sulla muita kysymyksiä? Voin esittää muitakin kysymyksiä. Ja näistä aiheista. Joo, mä mietin vielä kaikkien suurta huolta investoinneista, joka tosiaan, kuten Petri Malinen mainitsi, niin musta tuntuu, että joka ikisessä PK-barometrissa on tästä samasta aiheesta tässä niin kuin
viime vuosina ollut suuri huoli, mutta nyt jotenkin välittyy sellainen erityisen suuri huoli. Ja jotain niin kuin reseptejä, mitä me voitaisiin asialle tehdä. Esimerkiksi nyt meillä on tänä vuonna tulossa voimaan T&K-verokannustin. Mikä on tällaisten merkitys, tämän tyyppisten instrumenttien merkitys PK-yrityksillä ja niiden investoinneilla? Ja kuka haluaisi vastata? Ministeri aloittaa. Mä voisin muutaman sanan tuosta. Sellaisia suoria toimia, joilla on pyritty vaikuttamaan tähän, niin on ehdottomasti tämä, jonka johtaja Heinilä toi esille, tämä Finnveran rahoituksien mahdollisuuden laajentaminen nyt niihin midcap-yrityksiin lähinnä, mutta kyllä se, joka heijastelee tuolla taustalla, niin kyllä se tulee hyvin paljon Ukrainan sodasta ja sen vaikutuksesta kansainväliseen tilanteeseen. Ja hiukan vaikea kuvitella, että ennen kuin tuohon sotaan saadaan ratkaisua aikaiseksi, niin totaalisesti talouden horisontti kirkastuisi ja nähtäisiin, minne ollaan menossa ja joka kannustaisi sitten investointeihin, niin kyllä tämän tilanteen hakeminen niin edellyttää kyllä, että tämä tilanne rauhoittuu. Eli kyllä me ollaan aika paljon tämän kansainvälisen tilanteen vankina. Rahoitukset on oikeastaan tehty nyt sitä, mitä hallitus pystyy omilla päätöksillään tekemään. Sitten oli Petri Malisella vastaus ja Juuso Heinilä jatkaa sitten vielä. Joo, kiitoksia. Mä ehkä tuohon lisäisin sen, että mitä tuossa nostin itsekin esille, että sitten toisaalta se, että miten me saadaan ne yritykset hakemaan kasvua. Tämä on tietysti äärimmäisen hyvä, että meillä kannustetaan yrityksiä tutkimuskehitys- ja innovointitoimintaan, mutta se sitten, että konkretisoituuko se siellä niin kuin sen hyvän lisäarvon tuottamisessa, niin se on iso kysymys ja se edellyttää sitä, että yritykset haluaa kasvaa. Eli kyllä meidän pitää löytää kannusteita. Tämä yhteiskunta saada vielä entistä enemmän siihen suuntaan käännettyä, että yrityksillä on kannusteet, yrittäjillä on kannusteet kasvaa, laittaa itsensä ja yrityksensä ja omaisuutensa likoon sen puolesta, että me saadaan sitä, mitä meidän hyvinvointiyhteiskunta tarvitsee, eli arvonlisää tuotettua. Että pelkkä se, että me tuetaan yhtä päätä, jos se koko ketju ei toimi, niin se voi jäädä sitten vähän puolitiehen ne tavoitteet. Ja vielä Juusolla oli tähän kommentti. Joo, kyllä. Me ollaan sadoissa investoinneissa mukana vuosittain ja pidän tätä T&K-porkkanaa hyvänä aihiona. Se tulee kannustamaan yksityistä rahaa liikkeelle ja se on ensisijaisen tärkeää. Sitten toinen iso kysymys silloin, kun puhutaan teollisista investoinneista, niin on työvoiman saatavuus. Meillä on jatkuvasti se tilanne, että yritykset joutuu arvioimaan investointeja myös suhteessa siihen, että miten he saa työvoimaa. Eli kaikki ne toimet, mitkä helpottaa työvoiman saatavuutta niin suomalaisista kuin sitten myöskin ulkomaisen työvoiman saatavuutta, edistää myös investointeja. Kolmas on tämä rahoitusympäristö, joka on toistaiseksi ollut kyllä mahdollistava. Eli siitä kiinni pitäminen, että rahoitusympäristö mahdollistaa investoinnit, on välttämätöntä näiden muutostenkin keskellä. Mutta nämä kaksi ensimmäistä, mihin viittasin, niin on niin kuin tulevaisuuteen katsovia hyviä suuntia. Hyvä, kiitos. Päivikki Kauppalehdestä, sinulla on vieläkin käsi ylhäällä. Onko se nyt vanha käsi vai vielä lisäkäsi? Joo, sori, se on vanha käsi. Mä lasken sen. Selvä, kiitos. Sitten vilahti Yle Svenskan Anders Karlssonilla äsken käsi, mutta se katosi. Katosiko myös kysymys vai haluatko kysyä? Oliko Anders Karlssonilla kysymystä? Tarve on ilmeisesti kadonnut. Hyvä. Siinä oli kysymykset tältä erää. Kiitos erittäin painavista ja ajankohtaan katsovista sanoista tänne esiintyjillemme. Muistutan vielä, että tämä tilaisuus tulee nähtäville tallenteena valtioneuvoston sivuille tänään myöhemmin. Kiitos tästä tilaisuudesta. Jatkamme päivän muihin hommiin ja hyvää päivän jatkoa verkkolähetyksen äärellä ja täältä eteenpäin siirtyville. Kiitos. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitos.